auf Brauhaus, ein, zwei, sofa. Hienoa. Tämä on HT. Me olemme pintahiivaleirillä. Nyt on ensimmäinen varsinainen studiopäivä. Eilen teimme matkaa ja suuren roudauksen. Se olikin melkoinen urakka. Täytyy myöntää. Niin, Santa Humina tuleva EP:mme on... Siis sen alaston ruumis on käytännössä valmiina jo. Nyt olemme täällä kutomassa täkkiä hänen ylleen. Ja siis... Niin, siis ja alleen. Ruumis, niin ehkä myöskin vartalo, mutta kuitenkin se on aika paljon rajoja rockiakin sisältää, että kyllä ruumisiin voi sanoa. Olen ajoittanut ruumistaa hieman. Tänään tässä olojuonin studiotyön lisäksi meillä on tuossa 10 kiloa gulassi ja 2,6 kiloa lihaa sinne ja kyllä. Muuta kivaa siinä. Että kun en mä jos sydästä kaikkea kyllä tänään. Lähtee myös soittaa. Sitten myöhemmin illalla erikoisuutta ja saunaa. Ehkä video myöskin sieltä, ehkä jos olette kilttejä, niin. Mutta meillä on myöskin hauska ilmoitus. Kyllä. Melko usein leireillämme on tuo ystäväyhtyeemme keskustestamentti. Olko janottaa, kun kuulit niin? Morse, Opel, Lautuma. He ovat käyneet usein tällä yllättäen pyytämättä, mutta tällä kertaa he tulevat luvan kanssa. Tänä iltana paikalla ovat vain Morse ja Opel. Mutta heillä on lupa käyttää Joosefin kuvaa. Uusi hitti KT:ltä tänään. Kyllä. Pysykää kanavalla. Stay turbine.